No mutta oikein paljon tervetuloa mukaan tälle videolle. Mun nimi on Oskar Sebastian. Tällä videolla tehdään jälleen kerran vähän tierlistaa pitkästä aikaa. Tänään vuorossa on Liiga Kultakypärät tierlista, eli parhaat pistemiehet kuluneelta runkosarjalta. Katsotaan ketkä pääsee superiin ja ketkä joutuu tonne huono kategoriaan. Mutta ennen kuin menet sitä videoon, niin muista laittaa ehdottomasti kanava tilaukseen, jos tuo kanava on vielä tilannut. Kiitos. Ja ensimmäisenä meillä on vuorossa täällä tierlistalla IFK:n Eetu Koivistoinen. Tosiaan 20+18, eli 38 pojoa tällä kaudella Eetu Koivistoinen laittanut IFK:n hyväksi pisteet. Ei mikään älytön määrä, mutta kuitenkin ihan hyvä määrä. Ja Eetu Koivistoinen, mä tykkään pelaajana Eetu Koivistoisesta. Mun mielestä se on, sillä on hyvä luistelu, hyvä peliäily, hyvä laukaus. Kaikki on aika hyvin balanssissa. Mutta jos mietitään tätä kautta, niin odotin ehkä vähän enemmän kuitenkin Eetu Koivistoiselta tuolla IFK:ssa. OK, pelannut ihan hyvän kauden, mutta odotin vähän enemmän kuitenkin. Joten Eetu Koivistoinen menee kuitenkin tuonne tykkään osioon, että se on ihan OK. Seuraavana runkosarjana voittaja Michael Jolie HPK:sta. Ja siis ihan oikeasti, mitä HPK olisi tapahtunut ilman tätä kautta? Tähän teki melkein kaikki pojat siinä jengissä. Oliko se yli 40% maaleissa mukana, minkä HPK teki tällä kaudella? Ihan niin kuin kultaakin arvokkaampi pelaaja tällä kaudella kerholle. 25+39, 64 pistettä runkosarjassa, niin enhän mä sitä voi laittaa huonoa. En tykkää basickiä, tykkään vaan pakkoa se laittaa tuonne superiin. Ylivoimaisesti HPK on tärkein pelaaja varmasti tällä kaudella. Ainakin pisteiden osalta ja maalinteon osalta. Seuraavaksi suunnataan Tampereelle ja Tampereen Ilves, ja siellähän meillä on Petri Konna Kontiola. Jos olette aikaisemmin katsonut mun videoita, niin tiedätte, että tykkään Petri Kontiolan pelityylistä. Se on semmoinen taiteilijan näköinen pelaaja, mutta tekee tosi kovaa duunia ja pystyy tekemään tosi paljon pisteitä. Ja siis tekee töitä molempiin suuntiin tosi paljon ja todella arvokas pelaaja Ilvekselle ton kokemuksen. Ja oikeasti niin kuin varmaan tuottaa myös semmoista kaikkea muutakin hyvää kuin pelkästään noita pisteitä, niin kuin joukkuehenkeä nostattaa ja näin poispäin. Et kyllä Konna ehdottomasti mun tässä listauksessa menee tonne superiin myöskin. Sitten Mikkeli, ja siellä on Patrik Puistola. No joo, taitava kaveri, vikkelä kaveri, semmonen vähän pienikokoinen, mutta ei se haittaa ole laisinkaan. 16+24 pistettä tällä kaudella. En ehkä osannut ihan arvata, että kuitenkaan Patrik Puistola olisi kultakypärä. Tykkään kyllä pelityylistä, mun mielestä hyvä peliäly, tosi hyvä syöttämään, ja ei laukauskaan mikään surkea ole. Ihan ok, mutta ei nyt mitenkään nousi tonne ylempiin kategorioihin mun listalla, menee tonne basickiin. Sitten Jyväskylään, ja siellä on meillä Jerry Turkulainen. No siinähän on pieni ja vikkelä, taitava kaveri. Tykkään tommosista pelaajista. 12+42, 54 pistettä tällä kaudella. Taisteli runkosarjan pistepörssin voitosta ihan, että ei siinä mitään. Ja muutenkin Jypillä, Jyppi kuitenkin oli siellä alakastissa, niin aika hyvä suoritus Jerry Turkulaiselta. Mun mielestä mä tykkään hänen pelityylistään ja peliälystä ja kaikesta tommosesta, niin menee tonne tykkään osioon. Seuraavana Kuopioon, ja siellä on meillä Jaakko Rissanen. 16+34, 50 pistettä tällä kaudella. Jaakko Rissanen on paljon muutakin kuin pistemies. Todella älykäs pelaaja, kokenut pelaaja. Ja, vähän sama kuin Konna, tekee vähän duunia molempiin suuntiin. Ja niin kuin arvokas pelaaja Kalpalle. Mun mielestä tommonen on vielä niin kuin parempi, että on monipuolisempi pelaaja. Että pystyy oikeasti tekemään tommoset pisteet, mutta pystyy niin kuin pelaamaan ympäri kenttää missä tilanteessa tahansa. Niin mun mielestä toi on niin kuin todella arvokas osa joukkuetta. Joten kyllä mä laitan, ei se ihan tonne superin kuitenkaan, mutta kyllä se menee tuonne tykkään osiaan, että Jaakko Rissanen on kova mun mielestä. Sitten Kouvola, ja siellä on Heikki Liedes. Siinäkin on se muista semmoinen, että todella paljon tekee töitä ja niin kuin kuitenkin näkyy niin kuin pistetaulullakin, mutta ei nyt mikään siis supertähti, että Heikki Liedeskin niin kuin mun mielestä kehittynyt tosi paljon niin kuin viime vuosien aikana ja arvostan sitä hirveästi, mutta Heikki Liedes ei ole mikään niin kuin ihan mun favorite kuitenkaan kaikesta, vaikka onkin tuommoinen duunaripelaaja, mutta menee tuonne basickiin kuitenkin. Sitten Oulu ja Teemu Turunen siellä, joo. Oh, 16+25, 41 pistettä tällä kaudella. Teemu Turunen ei ole ikinä ollut oikein mun lemppari pelaaja siis. Ihan ok on, mutta vähän niin kuin joka osa-alue jää vähän silleen niin kuin vajaaksi mun silmissä kuitenkin. Siis hyvä pelaaja, mä sitä sanoin. Ja ei ole ihan mun lemppari kuitenkaan Teemu Turunen. Et kerhossa sai nostetta silloin, kun voittivat mestaruuden. Ja niin kuin mun listauksessa Teemu Turunen ei kuitenkaan ehkä nouse tonne ylimpiin sarakkeisiin. Teemu Turunen, no, se on basic tai en tykkää, kumpaan laitetaan. Ehkä se on kuitenkin tuo basic, en mä nyt voi sanoa, että en tykkää. Sitten Raumalle ja Thomas Gregoire. Hienosti lausuttu. En tiedä, kuin se lausuttaa, Thomas Gregoire. Gregoire, en mä tiedä. Mut kuitenkin joo, no pakkina tietysti. Kultakypärää pitää Raumalla. Lukko kuitenkin niin kuin ihan kärkipöhinöissä siellä mukana ja arvostaan aina kun joku pakki niin kuin oikeasti pistepörssissä korkealla ja niin kuin pitää sitä kultaista kypärää päässään, niin se on aika harvinaista loppupeleissä kuitenkin. Mä en oikein Gregoire seurannut sinne, että mitenkä niin kuin oman pään hommat toimii ja paljon se plus-miinus siinä on esimerkiksi, että vai onko vaan niin kuin tommonen hyökkäävä pakki, mutta tykkää ehdottomasti ja sen myötä se pääsee kuitenkin tykkää osioon.
Seuraavana mennään Lahteen pelikanssi ja Lukas Jasekki siellä. 18 plus 21, 39 pistettä. Joo, pelikanssilla on ollut todella hyvä runkosarja, aika tasapainoinen. Siellä pisteet jakautunut aika paljon. Jasekki, joo, raitin puolen taitava hyökkääjä, mutta ei nyt mikään semmonen ihan niin kuin mun lemppareista lempparein pelaaja kuitenkaan. Jasekki menee tonne basickiin. Seuraavana Saipa, Ville Meskanen. Tosiaan Saipan kausihan oli täys shitti. Meskanen on viihdyttävä ja hyvä pelaaja. 21 häkkiä tällä kaudella tehnyt. Aika hyvin kuitenkin niin kuin Saipan tasoisessa joukkueessa, joten pakko arvostaa. En tiedä sitten, mitenkä olisi, jos Saipan kausi olisi mennyt paremmin, paljonko oikeasti pisteitä olisi kasassa, että olisiko rutkastikin enemmän. Mutta mä tykkään Meskasen pelityylistä ja pelitavasta ja taidoista ja muista, niin se menee tuonne tykkää osio. Sitten Vaasan Sportti, siellä on mulla Simon Hjalmarsson, vaikkakin kaupattiin pois, mutta jatkaa ensi kaudella, joten se on nyt tässä mukana. Otin tähän kaikki joukkueiden pistepörssin parhaat pelaajat, että muuten olisi ollut Väyrynen tietysti tässä, mutta otettiin toi Simon Hjalmarsson nyt mukaan, kun liigaympyröissä kuitenkin jatkaa. No Hjalmarsson, 45 ottelu, 42 pistettä Vaasan Sportissa, niin aika kova suoritus, että onhan toi Hjalmarsson aikamoinen taiteilija kuitenkin siellä. En tiedä sitten esimerkiksi jossain paremmassa joukkueessa, niin kuinka pahaa tulosta oikeasti Hjalmarsson saisi aikaan, että mä tykkään kyllä Hjalmarssonin pelityylistä. Vähän semmoinen fleikkamaattinen, vähän ei ehkä mikään niin kuin nopea, mutta todella hyvä peliäly Hjalmarssonilla. Et tykkään kuitenkin semmosesta, mutta ei se nyt mitenkään tonne ihan super eikä tykkääkään mene. Se menee tonne basickiin, mutta kovat tehot kuitenkin. Et olisi voinut nostaa tonne tykkään osioon, jos kausi olisi vielä jatkunut Sportissa. Olisi nähnyt vielä, mihinkä noi pisteet olisi lopulta riittänyt. No sitten mennään Tampereelle Tapparaan ja siellä Jori Lehterä. No, Lehterä Jorikin pelannut piste per peli. 57 ottelu on 57 pistettä jo Lehterällä. Ja siis on tuonut just sitä, mitä odotettiinkin Tapparaa. Että kyllähän se niinku pelikovuus ja syöttöjen kovuus ja peliäly ja kaikki tämmönen niinku ylivoimalla. Vitsi mikä pelote Jori Lehterä. Tykkää ehdottomasti ja mun mielestä Jori Lehterän paikka on tuolla Superissa Jolie ja Kontiolla rinnalla. Sitten siirrytään Turkuun ja siellä on Arttu Ilomäki. No joo, Arttu Ilomäki, ei se ihan hirveästi pisteet kuitenkaan tällä kaudella ole tehnyt. 11 plus 18, 29 pistettä Turun Palloseurassa ja perushyvä luistelija, perustaitava, hyvä peliäly, mutta ei mitenkään niin kuin räväyttävä kuitenkaan, että ei ole silleen niin kuin, että iski silmää siellä kentällä hirveästi, että aika, mitä nyt basicin meinasin sanoa, niin eikö se silloin basiciin kyllä kuulukin tuo Arttu Ilomäki mun mielestä. Nyt tuolla näyttäisi olevan, että en tykkää huono sektorilla ole ketään tällä hetkellä, mutta ehkä yksikään kultakypärä ei tällä hetkellä ehkä sinne kuitenkaan niin kuin ansaitse joutua, että viimeisenä mennään sitten Poriin ja Porin Ässät ja siellä meillä on Roope Tala ja tuttu pelaaja vaasalaisille ja tämmöiselle sport-kannattajalle, voisiko näin sanoa. Kova tekee duunia, tosi hyviä asioita tekee kentällä ja vielä sitten pisteet kaupan päälle ja kultakypärää kantaa Ässissä. Ei Talajallakaan ihan hirveästi pisteet kuitenkaan runkosarjassa ollut, että 16 plus 15, 31 pistettä, mutta kuitenkin kova tekee duunia, kova duunari ja sitten ansaitsee välein noita pisteet ton verran, niin arvostan ehdottomasti. Ja Roope Talaja nousee tykkään osion sen avuin. Tätä myöten mun tierlistaus on valmis. Superistahan löytyy Jolie, Kontiola, Lehtere ja loput löytyy sitten tykkään ja basic-osastoilta. Mitä mieltä sä oot? Ketkä kuuluis tonne superiin ja kuuluisko joku sun mielestä tonne huono sektoriin? Kommentoi ehdottomasti alas, mitä tykkäsit videosta. Laita videoideoita ehdottomasti tulemaan ja laita kanava tilaukseen, jos et kanava vielä tilannut. Ja eikö me näyttää seuraavan videon parissa. Kiitos, että katsoit. Se on näkemiin ja moi moi!